suloisen Santeri-pojan. Hän tekee hienosti hiekkakakkuja. Katsokaa, hän on niin suloinen. Mutta tässä näette kovan pojan. Voi vittu! Hän käy Santerin kimppuun. Kirjaatko sä turpaan? No mutta Santeri, mikä sinulla nyt on? Toi ampui mua jalkaa. No mutta enkäs minä oli opettanut sinulle, että kaikille pitää antaa anteeksi. Joo. No anna hänelle anteeksi ja leikit taas suloisesti ja tee hiekkakakkuja lumesta. Joo. Jatka vain. Seuraavan päivän päästä kova poika tuli taas hiekkalaatikolle ja veti Santeria vitun pahasti turpaan haulikolla. No mutta Santeri, mikä sinulla taas on? Toi ampui mua jalkaa 3 kertaa. No mutta Santeri, enkö minä ole opettanut sinulle, että kaikille pitää antaa uusi mahdollisuus? Joo. No otetaanpa uusiksi. 2 viikon päästä Santerilla on murtunut selkäranka ja hänen nenänsä on vitun pahasti kipeä. Hän ei pysty kunnolla liikkumaan. Sitten kova poika taas tulee paikalle. Anteeksi kai sitä mä teen. Voi Santeri, mikä sinulla taas on? Voi pikkuista. Tällä kertaa kova poika menee hiekkalaatikolle. Saanko mä pitää tän pumparin? Saat sä? Okei. Ja Santeri tulee ja vetää kovaa poikaa vitun pahasti turpaan. Nyt tulee kovetu. Vitu homo! Kiitos katsomisesta. Subscrippaa, tykkää, tilaa. Hei hei! Nähdään unkkarit.